Nyt sit on käyty suihkussa tässä justiin ja on se kyllä hienoa käydä pesulla ja ai että on hienoa kyllä pesun raikkaana tässä justiin. Otamme kahvia. On se kyllä hienoa, kun otetaan kahvia tästä sitten kahvia. Vanhat kahvit, jotka on seissyt jonkun aikaa, niin heitetään menee ja otetaan uutta kahvia tulille, niin on se kyllä hyvä, että on nyt kahvia. Tästä voi ottaa kahvia suihkun raikkaana. Näin, suihkun raikkaana vähän kahvia tästä sitten. Sellaista. Joo, täytyy vähän, kun otettiin vähän lämmintä suihkua tuossa, kun ajatelkaa, en ole vuoteen. Kohta vuoteen käynyt saunassa. Hepikää siitä huumoria. Joku voi käydä melkein joka päivä saunassa. Joku käy melkein joka päivä tai joku käy vaikka joka toinenkin päivä saunassa, mutta mä en ole käynyt vuoteen. Hepikää siitä huumoria. Näin. Kun ei ole saunaa, missä käydä saunassa, niin ei pääse saunaan. Sitten joku laittaa sinne kommenttia, miksi et mene kerrostalossa saunaan, kun mä oon sanonut, että kerrostalossa saunavuorot ei ole meikäläistä varten. Käykööt muut vaikka saunamassa niillä kerrostalon saunavuoroilla niin paljon kuin sielu sietää, mutta ne ei ole meikäläistä varten, kun siellä ei saa saunoa tarpeeksi. Siellä on vaan se tietty hetki, kun sä saat saunoa. Sä et saa saunoa niin kuin sen verran, kun sua huvittaa. Näin. Sulla on se puoli tuntia maksimissaan, sä saat saunoa. Ei ole, mä en tiedä, onko se tunti puoli tuntia. Tunti viiva puoli tuntia, mitä se on se maksimissaan, ja sit sun pitää lähteä meneen sieltä. Sä et saa vetää mitään 2-3 tunnin saunomisia. Ei saa saunoa mitään maratonisaunomisia. Ja sit se on aina se tietty päivä, koska sun pitää mennä sinne saunaan. Mutta jos et sä kerkiä silloin tiettynä päivänä, niin sit sulla menee se saunavuoro ohi, jos et sä mene sinne. Kun sulla on aina se tietty päivä, minkä sä saat varattuusi. Jos se pitää varata aina uudestaan, niin sä saat aina sen, sä et saa sitä samaa, sä et varmaan saa, se ei aina voi olla se sama saunavuoropäivä. Näin. Niin sen takia mä en ole suosinut ikinä kerrostalon saunajuttuja. Mä en ikinä suosin niitä. Kyllä se oma pitää olla, jos saunoo, mutta ei siitä sen enempää. Onneksi on oma suihku ees. Näin, se on hyvä. Että ees on oma suihku. Jos ei onneksi on oma suihku, niin se on ihan jees. Näin. Pesulla käyty on. Ja nyt sitten kunnolla kuppi kuumaa kahvia, niin ai että. Joo. Jep, mä oon tässä vähän katellut tätä ulkoilmaa. Oon vähän katellut tätä ulkoilmaa, että minkälainen meininki täällä on. Niin kattokaa nyt. Kattokaa, paljon tänne on lunta tullut. Paljon tähän on lunta tullut. Ei hyvää päivää. Ei hyvää päivää, mikä meininki tänään on ulkona. Morjes. Voi. Voi morjesta tätä maanantaipäivää. Eiku tätä tiistaipäivää. Voi morjes. Kattokaa nyt paljon sitä lunta on tähänkin. Tässä ei ollut paljon mitään lunta, tässä ei ollut lunta yhtään. Ja nyt tässä on tämmöinen kasa lunta, tässä ei ollut lunta aikaisemmin yhtään. Nyt tässä on tämmöinen kasa lunta. Ja kyllä mä sitä valokuvan meinaa ottaa vielä muistoksi tästä, että kuinka sitä lunta on tullut. Voi morjesta päivää, sanon minä. Mut joo, onneksi ei tarvitse ulkoilla ja tarvitse tuolla ulkona kärvistellä ja olla semmoisena niinku semmoisena naaman ylpeänä painottaa menemään tuolla, niin onneksi ei tarvitse. Onneksi voi käydä suihkussa ja nauttia kuppi kuumaa kahvia ja olla tietokoneella. Tai sitten luikauttaa pelejä tulille tai mitä nyt tekeekään sitten. Tai katsoa elokuvia, niin ei tarvitse olla niin kuin, naaman mutrulla mennä tuolla, painottaa menemään tuolla ulkona. Niin, niin otetaan valokuva tuosta vielä. On se vaan niin hurjan näköistä, niin pakko tuosta ottaa muistoksi toi kuva, että
Täytyy tää toteuttaa. Katsotaan nyt, miten mä saan otettua sen kuvan ees tästä. Itse tää on hankalaa tää yhdellä kädellä toimittaminen. Joo, katsokaa tämän hetkeksi siinä, kun mä nyt otan tästä valokuvan äkkiä luikautan sitten. Saatte katsoa hetken siinä, kun mun on nyt otettava nämä kuvat, valokuvat tästä. Otan vähän valokuvaa, niin saatte katsoa hetken siinä. Noin. Otinpahan vähän valokuvia tosta, että minkälainen tää on tää lumi tässä nyt tässä systeemissäni. Ja sellaista. Joo, morjesta vaan. Tämmöstä näin, niin mä tästä pienen videonkin luikautan tästä nyt sitten menemään kännykälläkin. Näin, luikautettiin videot. Joo, morjesta vaan kaikille, kuinka lumi myrskyää ja tälläin näin. Näihin kuvia tunnelmiin. Noin. Joo, kyllä se siitä. Noin, saatiin pienet kuvat siitä, että minkä näköinen tää on tää kohta tässä. Kyllä tässä aika saakutisti on lunta ja vieläkin toi lumi pöllyää ja on, oi morjes, mutta tällä kertaa nyt sitä kahvin juontiin sitten, ettei kahvi jähy ja ei tossa onneksi niin kylmä, onneksi ulkona ei ole niin kylmä, ei oo kylmä, mutta kyllä toi on kyllä hirveen näköinen toi juttu, kun tota lunta tulee siihen malliin, että lähtee, ei voi muuta sanoa, huh, ulkoilmaa kyllä, että ei, mutta ei tässä nyt ollut sen kummempaa. Mä rupean juomaan tässä kahvia ja nautiskelen iltaa tässä ja katsotaan, mitä tässä vielä tapahtuu. Astianpesukone, mä olin laittanut sen päälle. Sitten mä löysin tämmösen, maksaisi 4,35 € maksaisi tommonen kuin lumipallomuotti. Että voisi tehdä lumipalloja tommosella muotilla suoraan, ettei tarvitse itse pallotella niitä, kun voi tehdä itse suoraan tommosen standardin lumipallona tehdä. Mut joo, ei meikäläisellä mitään sen kummempaa, niin katsellaan taas, miten tästä tää homma tässä luikahtaa menemään tää ilta tässä. Et juodaan kahvia ja nautitaan illasta ja katsellaan taas sitten, miten homma tästä taas etenee. Ja kattelin vähän tota WWE:n painiohjelmaa eilen illasta. Katsoin semmoisen tunnin pituisen, missä on semmoinen, että tulee tietyn verran porukkaa, tulee kehään. Ja se, kuka pysyy pisimpään siellä, niin sitten se voittaa sen. Ja kun tietyn verran porukka on käynyt siellä kehässä, niin se voittaa, kuka pysyy pisimpään siellä kehässä, niin se voittaa sen kilpailun. Ja sitten siinä kävi Hulk Hogankin siinä oli ja kaikki muut siinä oli, tietyt tyypit siinä oli. Ja sitten aina jos heitetään kehästä ulos, niin sun peli päättyy siihen, tai se sun osalta se homma päättyy siihen, jos sä lähdet kehästä ulos. Niin se oli kyllä huikea, se oli yli tunnin pituinen se.
ottelu. Mä en olisi uskonut sitä, kun mä en olisi aikaisemmin nähnyt niin, että se olisi voittanut se yksi. Mä luulin, että Hulk Hogan vie voiton. Se oli niin lähellä, että Hulk Hogan vie voiton, mutta ei se sitten vienytkään. The end. Sieltä tulee kuumaa höyryä. Astiat on puhtahia. Noin, astiat on puhtahia ja sillä sitten mennään. Luikautin vielä ton juustohöylänkin välillä puhtahaksi. Ja näin. Mut sellaista. Ei tässä mitään sen, kun mä vaan rupeen katselemaan näitä systeemejä tässä ja tämmöstä, niin kyllä se tuiskuaa vielä, että kuinkahan kauan se tuiskuaa. Joo, yli 21 asti lumi tuiskuaa ja sen jälkeen se loppuu, se lumentulo. Torstaina tulee vähän vettä ja lunta. Perjantaina tulisi vettä ja lunta. Ja sitten sunnuntaina paistaisi aurinko ja +6 astetta lämmintä, jee. Jos se onnistuu, niin sunnuntaina mä kävisin ottaa meisin taas valokuvailemaan. Ai, mä odotan sitä, kun kuuta nousevaa, sitä sunnuntain aurinkopäivää. Jos se olisi 6 astetta plussaa ja lämmittää, niin ai, sitä mä odotan, kun kuuta nousevaa. En tollaista lumimyräkkää, mikä tuo nyt on, niin sitä mä en odota ikinä, tollaista lumimyräkkää. Mutta aurinkoa mä odotan. Mut joo, tämmöstä tähän. Pesulla käytyi ja sellaista. Kyllä tuiskuaa lumi. Oletko kävellyt lumessa tänään? Meikäläinenkin veti oikein kunnolla ja kyllä on jalat hapoilla, kun on paksussa lumessa menty siihen malliin, että tää lähtee. Tuntuu ihan kuin olisi salilla käyty jalkoja reenaamassa, niin tuntuu ihan siltä. Kun jalkoja olisi reenattu salilla siihen malliin, että lähtee. Mutta ei tässä sen kummempaa. Ulkona tuiskuaa ja kahvia naamariin. Hymyä huuleen. Jos sä näkee.